Kyllä tämä kaikki on lähtenyt toki niin kuin tästä mun omasta kiinnostuksesta, mutta myös mun mielestä mulla yhtenä tausta-ajurina on ollut tämä pelibisneksen niin kuin engagement-ongelma. Eli pelaajat ei palaa pelituotteisiin. Ja toisaalta, niin kuin jos mietitään well-being-segmenttiä, hyvinvointipalveluita, niin niitä ei osata tuotteistaan. Ne on kirjaimellisesti hikibisneksiä. Ja kun mä aloin sitten niin kuin pohtiin tätä, näitä mun kahta niin kuin kiinnostusaluetta, niin mä totesin, että okei, well-being-puolella tarvitaan parempia skaalautuvia tuotteita. Toisaalta pelibisneksessä tarvitaan pelejä, jossa ihmiset pysyy ja he ovat pitempään kiinnostuneita kuin sen 3 päivää ja sitten vaihtavat kuin uuden paidan. Ja tästä niin kuin syntyi tämä halu laittaa nämä 2 asiaa samaan pakettiin.